Mitä muistatte siitä, kun olette ekan kerran tavannut toisen? Sitten on niin paljon. Mutta onko se ollut se Tepsis vai? Joo, se oli Tepsis, se oli TPS Flyers. Niin oli muuten. Mä muistan, mä tuli silloin joskus pelaamaan johonkin turnaukseen. Niin olikin. Silloin me varmaan tavattiin ekaa kertaa. Juu. Rane ei suostunut pelaamaan mun kanssa, Rane pelasi Oli varmaan pakki. Rane oli silloin tosi pieni vielä. Ei oo enää. Eli silloin oli kyllä. Katsotaan vähän, että minkälaisia fiiliksiä teillä on toisistanne. Ja siellä saattaa olla paljonkin kysymyksiä joukossa. Ei mitään, kumpi uskaltaa aloittaa? Mikä dinosaurus? Mikähän iso mies on T-Rex. Iso mies. Kauhean kokonaan. Tärkein asia. Mikä voi olla? Vähän outo valinta. Sherwoodin mailat. Se on varmaan. Mutta homma toimii. Niin, niin niillä mennään. Oudoin peliä edeltävä rituaali. Tehdään ensimmäiset 3-2 kierrot. Niin Rane menee siihen keskiympyrään, se ottaa 2 kiekkoa, heittää lätin toiseen suuntaan ja sitten se jatkaa matkaa. Joka kerta. Ja sit se osuu johonkin jalkaan se lättö aina. Tahaa vähän. Odotetaan, että 6-2 tulee. Nilkkaa. Mikä kummelihahmo? Timo Silakka. Se tulee apteekin hyllyt. Se on Silakka, se painaa töitä ja työmoraali on kunnossa ja coachitkin kunnossa. Se tulee heti. Urheilua, kun tuntuu kiinnostavaa. Heti tuli mieleen. Mikä eläin? Hirvi. Moose. Se on kyllä. Suomen iso eläin. Minkä biisin Arsi laulaisi karaokeessa? Jotenkin mä näen, että sä olisit semmoinen, ketä vetäisi Tina-kenkätyttö. Joku se tai kuka keksi rakkauden, sä laulaisit. Tämmönen, mä heitän. On vähän En oo herkempää. ehkä kuullut. Niin, mä luulen, että Arsi löytäisi joskus 3:30 aamulla löytäisi. Hienoin maali uralta. 26.6.2022. Toinen erä. Game 6. Tampa Bay vastaan. Voittomaali. Stanley Cup voittomaali. Mä muisti päivämäärän kyllä. Mä muistan päivämäärän. Paras yhteinen muisto. Se täällä oli jossain se kuva. Toi. Kyllä. Toi on paras yhteinen muisto. Mikä? Tämä? Niin. Joo. Ostetaan. Mulla on vaan Arsista kuvia. Sä oot valinnut. Mä otan mukaan, mutta... Mullakin ei täällä.